Perin katsoo Tuppuraista koko ajan. Tuppurainen joutuu ottamaan haltuun ja Hubacekin avopaikka. Ja siitä lukemat muuttuvat 0-3. Peter Hubacek on tehnyt kahdessa peräkkäisessä pelissä maalin koko kauden. Maalimäärä on 3 kappaletta. Vähän onneakin Jypillä tässä ylivoimamaalissa oli. Lukemat muuttuvat 0-3. 0.5 minuuttia jää Jan Latvalan rangaistusta vielä jäljelle. 3+1 Peter Hubacekin teho.